Myynnissä Volkswagen henkilöauto Golf vuosimallia 2015, korimalli Farmari, rekisterinumero Eero Niilo Jaakko 374. Käyttöönottopäivä 2015 tammikuussa, katsastettu viimeksi kesäkuussa 2024. Tämä auto on hyvin kulkeva, mukava ja vakaa ajoneuvo pitkillekin matkoille. Auto on ostettu vuonna 2019 autoliikkeestä, jonka toimitusjohtajalla auto oli käytössä, ja häntä ennen autolla on ollut vain yksi omistaja. Auto on huollettu suositusten mukaan. Tämä farmarimallinen auto imee sisäänsä uskomattoman paljon tavaraa, ja silti kuski ja matkustajat voivat istua turvallisesti pidemmilläkin matkoilla. Sisätilat. Penkkien väri on harmaa, musta, antrasiitti, kangasmateriaali. Penkit on pesty säännöllisesti. Jalkatilaa suojaa kumimatot ja lisäksi takakonttiin on ostettu myös pintamateriaala suojaamaan kumimatto. Takanpenkit saa kaadettua tavaratilan lisäämiseksi. Penkit voi laskea alas takakontista tai penkin selkänojasta takapenkillä. Autossa on Volkswagen infotainment, joka pitää sisällään Bluetooth-yhteyden, SD-korttiaseman, CD-soittimen, USB- ja AUX-liitännät. Autossa on myös Isofix-valmius kahdelle lasten istuimelle. Autossa on webasto, joka toimii kautosäätimellä. Webasto on huolettu viimeksi viime talvena. Autossa kuuluu kahdet avaimet ja webasto on myös kaukosäädin. Auto lähtee käyntiin start-stop-näppäimellä. Autossa on vararengas, varoituskolmio on takaluukkuun integroitu. Autossa on kahdet renkaat, talvirenkaat ovat kitkarenkaat, molemmissa on kulutuspintaa hyvin jäljellä. Volkswagen on huolettu ohjeiden mukaan ja kaikista huoloista on merkitty huoltokirjaan. Webasta tosiaan on viimeksi huolettu joulukuussa 2023. Lokakuussa 2023 on takajousut uusittu talvirenkaiden vaihdon yhteydessä. Autoon on vaihdettu vesipumppu 2020, uusi akku 2022. 23 moottorin öljysuodattin on vaihdettu uusiksi sekä moottorin ilmansuodattu uusittu. 2003 on myös uusittu takaiskarit vasemmalle ja oikealle ja etuiskari oikealle. 2024 helmikuussa takajarrusatuilla on runko uusittu oikealle ja vasemmalle. Takajarrulevy uusittu 2 kappaletta ja samalla jarrupalat ja jarrupalojen asennussarja. Volkswagenia on ajettu 175 100 kilometriä, eli reilusti alle 200 000 on mittarissa tällä hetkellä. Auto sijaitsee Helsingissä Uudellamaalla.